Moro ja tervetuloa vinyylirevikan pariin. Siitä on tovi vierähtänyt, kun viimeksi on vinyylirevikan tehnyt. Ja näitä ei turhan usein tule hankittua näitä vinyylejä, mutta aina silloin tällä kun on sellainen fiilis, että tämä musiikkituotos kannattaa hommata vinyylinä, niin näin tehdään ja niin kävi tässäkin tapauksessa. Tämä on siitä harvinainen, mutta ennen kuin jatketaan tarinaa, niin otetaan kahvista huikka. Juuri näin. Ja jos et ole kanavaa aiemmin tilannut, niin tee se nyt. Ei maksa mitään. Niin helppoa se on. Mutta nyt itse asiaan. Eli tämä levy, mulla oli sellainen tunne, että tämä pitää hankkia vinyylinä, koska musiikki genre on tämmöistä niin sanottua old schoolia. Vaikka bändi itse mainitti, että tämä ei ole mitään old schoolia, että tämä on ajatonta. Mutta mistä bändistä puhutaan? No, bändistä nimeltä Enforcer ja heidän levynsä Nostalgia. Hieno levyn kanssa, tuonne pääkallo ja tiimalasia. Nostalgista. Ja takakansista nyt ei muuta näy kuin kavereiden jalat. Täällä on jossain yläroppa ja täällä on biisit ja levymerkki oli Nuclear Blast Records. Niin, tämä oli vähän sellainen tunne, koska tämä musiikki on tuommoista perinteistä heavy metallia, niin kuin vanhan liiton heavy metallia. Ei old schoolia, mutta sellaista vanhan liiton. Tulee hyvin paljon mieleen tuommoinen 80-luvun alun heavy metalli. Ei suoranaisesti mikään New Wave of British Heavy Metal, mutta tuommoinen New Wave of Traditional Metal, eli tuommoinen perinteinen heavy metalli. Ja jostain Wikipediasta katsoin, että tätä on niinku luokiteltu, että tämä on jonkinlaista vanhan liiton speed metallia verrattu alkupään Venomiin ja Anviliin, mutta itse en välttämättä osta noita ajatuksia, mutta semmoista vanhan liiton 83-84, 82-83-84, sen vuoden osastoa. Tämä musiikkityyli on tämmöistä pelkistettyä metallia. Ja mitä täällä lukee? Heavy metal. No, sitähän se on. Laulun tekstit. Ja hienon värinen, kato, kaverit on sai kultalevyn saman tien. Eli tyylikkään näköinen kultalevy. Näitä värivinyylejä meikäläisellä ei ihan liikaa ole, koska siihen maailman aikaan kun vinyylilevyjä tuli enemmän ja urakalla hankittua, niin eihän silloin mitään värivinyylejä ollut. Silloin oli mustia vinyylejä ja kaikki oli pirun ohuita. Nämä on nykyään niin pirun paksujakin nämä vinyylit jo, että ja sitten täällä oli vielä tämmöinen hieno julistekin täällä sisällä. Hieno juliste, eli toi levyn kansi vähän isommassa muodossa. Siitä voi tehdä vaikka taulun tai ihan mitä haluaa. Mutta menköön tuo sisällä mukana matkassa. Mitä piti sanoa? Niin, ei ollut. Siis mitä ei ollut? Siis nämä on nykyään niin paksuja nämä vinyylitkin jo, että nämä on ihan miehekkään ollut. Ja nämä tuntuu, että nämä varmaan kestää 100 vuotta nämä savikiekot, kun niitä vaan hyvin pitää. Kaiken kaikkiaan, etten sä kertonut vielä yhtään mitään. No en mennyt mitään hirveätä biisiltä settiä veräkkään, koska tämäkin videorevikka tehtiin jo tuossa, kesti varmaan 1,5 tuntia, mä puhuin kuin ruunen pärin, mutta mitään ei jäänyt tonne kameraan talteen. Talteen jäi, mutta ei sitä saanut pihalle. Siinä oli ongelma. Mutta levy on kestoltaan just passeli, 41 minuuttia ja rapia päälle. Se on just hyvä, tuonne 35-45 minuuttia levylle hyvä mitta. Soundit pysyy hyvänä ja mielenkiinto säilyy levyllä. Eli se ei saa olla liian pitkä. Jos se on tunnin mittainen levy tai siitä pitempi, niin se saa olla todella hyvä levy, että sinua niin kuin kiinnostaa kuunnella sitä alusta loppuun. Mutta tämä on 41 minuuttia, just napakka, napsakka, sopivan mittainen. Bändi muuten Enforcerin muodostaa, ja tämähän on siis ruotsalainen bändi, jos se huomannut mainita.
Olof Wikstrand, no nimekin rupeaa jo pikkuhiljaa kertoa, että oltaisiko länsinaapurissa. Olof Wikstrand, Jonas Wikstrand, Garth Condit, mikä on ihan viimeisin värväys, amerikkalaiskaveri, soittaa bassia. Jonathan Nordvall. Yksi jenkki joukossa, niin heti muuttuu nimet. Olaf, Jonas ja Jonathan. Ei, kyllä tämä ruotsalaisbändi, että tämä jenkkisälli on nyt vasta hyppäs remmiä tässä ihan viime metreillä. Enforcerin sen verran palaan, että nämä on niitä harvoja bändejä, mitkä on niinku 2000-luvulla, tämä on perustettu 2004, tämmöisiä 2000-luvulla perustettuja bändejä, mitä niinku itse jaksaa kuunnella, tai on edes millään muotoa mielenkiintoa. Hyvin paljon niinku itsellä noi bändit on jo aiemmin perustettuja bändejä, jotka sitten tekee vielä nykypäivänä, jotka hengissä on näistä bändeistä ja sälleistä, niin tekee musiikkia, mutta tämä on niitä harvoja bändejä, mitä 2000-luvulla perustettuja on, mikä on itsellä herättänyt jonkinlaista mielenkiintoa. Tämä on hyvin mukaansa tempaavaa metallia, tämmöistä nopea temposta. Väliin on tommosia hitaampiakin temmon muutoksia, mutta niin kuin hyvin pitkälti tämä on aika nopea temposta. Ei mitään suoranaista paahtoa niin kuin alusta loppuun, vaan hienoja nyansseja välissä. Unshackle Me, mikä avaa tämän pelin tällä levyllä, niin se on semmoinen mid-temponen paremminkin. Hyvä levyn avaus, aloitus. Seuraava biisi Coming Alive, mikä oli tältä levyltä se ensimmäinen irrotus niin kuin videomuotoon, on sitten totaalista jyystöä. Tämä kaveri, tämä Olof Wikstrand, on tämmöinen shouter-tyyppinen, eli kaverilla piiput ja keuhko kestää huutoa, mutta ei tämä ole mikään semmoinen, miten mä sanoisin, tämä ei ole semmoinen Mihal Kiske-tyyppinen Helloweenista tai Geoff Tate Queensrÿchista tyyppinen laulaja, eli tämä ei laula niin ylhäälle. Tämä on tämmöinen shouteri, mikä menee, tämä menee ylös, mutta se ei me pysty suoraan, vaan se on niin kuin näin. Se ei me Kisket ja Geoff Tateit menee niinku suoraan ylös, niin tämä menee vähän niinku yläviistoon. Tämä on tämmöinen shouter-tyyppinen laulaja. Ja ei niin vahva ääninen kuin on muun muassa Kiske ja Tate. Esimerkkinä siis. Mutta tämmöinen hyvin nuoren miehen shouter-ääni kaverilla. Coming Alive siis todella nopeatempoinen biisi. Ja tämmöistä vanhan liiton metallia. Eli tämä on tämmöistä. Sitä, mistä mä tykkään tässä bändissä ja tästä levystä nimenomaan, niin toi rumpusoundi on hyvä. Se on sopivan läskinen. Siinä on riittävästi ihraa siinä rumpukalvon päällä, eikä se läsähtää silleen niin kuin sopivan läskisesti. Ei ole mitään semmoista, niin kuin turhan usein kuulee, että hakataan kuin pahvilaatikkoa, että sieltä härintyskirjassa kuulee, että onko siellä rumpalia vai naputtaako puutsinkärjellä joku vaan pahvilaatikkoa. Mutta tässä on sopivasti soundeissa tätä tämmöistä sopivaa läsähdystä. Ei mikään överi läsähdy, ei mitään Def Leppard hysteria tyyppistä lävähdystä, mutta semmoinen sopiva, märkä rumpusoundi, mistä mä tykkään. A-puolelta, kaiken kaikkiaan tämä levy on hyviä biisejä täynnä. Tässä ei niinku suoranaista yhtäkään huonoa biisiä. Tämä on kaiken kaikkiaan tosi laadukas levy sen suhteen. Tämä kantaa niinku kaiken aikaa, tämä jaksaa maaliin asti. B-puolen avaava biisi Nostalgia, eli levyn nimikkobiisi on Slovari, mikä on todella skandinaavinen slovari. Sen kuulee jotenkin tuosta, kun se lähtee liikkeelle, että tämä on Skandinaaviassa tehty. Ja musavideolta näkee, että tämä on kuvattukin Skandinaaviassa. Hyvin, hyvin suurella todennäköisesti tämä Ruotsissa kuvattu, mutta voisi olla maisema mukaan hyvin Suomessakin kuvattu, mutta hyvin tämmöinen talvinen maisema, auringonlasku, hyvin, hyvin skandinaavi maisema, tämmöisen pienen kukkulan päältä kuvattu tunturi. En tiedä mikä on kyseessä, mutta hyvin tommoinen pohjoismaalainen maisema. Ja biisi on hieno. Tää on hieno slovari. Tää on levyn ainut slovari ja tää on tyylikäs. Tyylikäs biisi kaiken kaikkiaan ja hauska nähdä tuolta videolta, että kuinka nostalgisia tunnelmia siinä on, kun kaveri laulaa kärkeen
laulaa kylpyammeissa. Hei, kylpyammeissa, onko nykyään, myydäänkö edes kylpyammeita? Mun mielestä se on nostalgiaa, jos joku, ja sitten tumma, hyvin kirjavaa tapettia vielä siinä tilassa, eli niin kuin, siinä on paljon tämmöisiä nostalgisia fiiliksiä, tosiaan pieniä nyansseja siinä videolla näkee, mitä bändi edustaa. Eli hyvin nostalgista metallia, musiikkikin. Hyviä biisejä paljon. Metal Supremacia on mun käsitteekseni espanjan kielellä tehty biisi ja varmaan suunnattu tuonne latinalaiseen Amerikkaan tää biisi. Ja tästäkin on musiikkivideo löytyy muun muassa YouTubesta. Hieno biisi. Ja Keep the Flame Alive. Jännä kitarakilkatus. Riffi tässä biisissä, vai tuleeko se jopa kertsi, mutta jännästi niin kuin, mulla tuli mieleen, että jos tämän nyt samasta biisistä puhutaan, niin oliko tässä samassa biisissä, niin sen kitaran sätkätys, sen nopea tempoinen sätkätys, mä mietin, että mistä tämä on niin tuttu tämä biisin, tämä kitara kuljetussa, niin sitten mä kävin vessassa ja sitten tuli aha-ilmi, että hei, tämä oli Rätin Party Talk-biisillä. Eli jenkkibändi Rätin, oliko se 87 julkaistu levy Dancing on the Cover. Niin siinä oli Party Talk-niminen biisi, niin se samanlainen kitara, semmoinen kuljetus, kätkätys. Ja sitten se jännä, hieno, kun se pistetään poikki se nopea tempone ja tulee se kitarakilkatus, semmoinen jännä poppimainen kitara. Hieno biisi kaiken kaikkiaan, erikoinen biisi, ei mikään tyypillinen. Ja levy päättää hieno biisi When the Thunder Rose Crossfire, mikä on todellinen turpaanlyöntibiisi. Eli levy päätetään hyvään biisiin ja semmoiseen niin kuin miehekkääseen lopetukseen. Kaiken kaikkiaan todella hyvä vinyyli. Niin tässä tapauksessa vinyyli. Mutta todella hyvä levy kaiken kaikkiaan. Tasavahva. Ja semmoinen hyvä fiilis jää, kun levyn kuuntelet läpi. Ja tosiaan 41 minuuttia just passeli. Meidän toi äänikin on mennyt, kun tässä on puhuttu käytännössä toista tuntia jo niin kuin yhteensoittoon, niin tarvii välillä vähän hörppyäkin. Mutta kaiken kaikkiaan hyvä levy ja näin ollen se sai pisteitä meikäläisen raadissa, niin 8.2. Eli täytyykin olla hyvä levy, hyvät pisteet kumminkin. Ehdottomasti suosittelen ottaa kuunteluun ja tuossakin tapauksessa, jos ei se ensimmäisellä kuuntelulla aukee, niin koetapa toisen kerran, niin se saattaa aueta huomattavasti paremmin. Eli nykypäivän ihmisiltä puuttuu malttia musiikin kuuntelussa, eli jos ei se mene ensimmäisen 50 sekunnin aikana kaaliin, niin skipataan ja mennään seuraavaan. Mutta kun hankit tämmöisiä fyysisiä kopioita, niin kuin toikin edellisen revikan vingeri, tai meni hyvin revikat väärinpäin, tai Enforcer, niin et tarvi nettiyhteyksiä, musat soi aina. Vaikka menisi netti kaatuisi ympärillä, mutta niin kauan kuin tulee pirtaa seinästä, niin rokki, pauha ja life is great. Onhan tämmöinen niinku konkreettinen esine paljon mukavampi. Ja kun sä ostat sen, niin sä kuuntelet sitä. Sä oot maksanut sitä, sä kuuntelet sitä. Sä kuuntelet sitä niin kauan, että se menee sun kaaliin. Mutta näin, noin kärjistetysti. Mutta kyllä tämä oli tässä. Se oli hyvä levy, nostalgia ja Päätetään tämä lätinä tähän ja tästäkin tulee suhteellisen pitkä revikka tästäkin, että alun perin tämä oli varmaan lähemmäksi 30 minuuttia, nyt taidetaan selvitä vartilla, eli puolitettiin hienosti. Mutta kaiken kaikkiaan hyvä levy nostalgia, suosittelen Enforcerin tutustumista, 2004 vuonna perustettu ruotsalais heavy metalli orkesteri. Kiitos kun katsoit ja ennen kaikkea kuuntelit. Palataan.